vanhin koira Popi on kuollut kunnioitettavassa 31 vuoden ja 165 päivän iässä. Popi oli rodultaan aletteon koira ja se eli omistajansa kanssa maaseudulla Länsi-Portugalissa. Omistaja uskoikin, että yksi Popin pitkän iän salaisuuksista oli elo maaseudulla ilman hihnaa. Se, että Popi eli pidempään kuin yksikään muu koira tähän asti ainakaan tiettävästi, huomioitiin aiemmin tänä vuonna Guinnessin ennätysten kirjassa. Edellistä ikäennätystä piti hallussaan australialainen Bluey-koira, joka kuoli vasta 29-vuotiaana vuonna 1939. Vielä ei kerrottu, että millainen karvakaveri perii maailman vanhimman elossa olevan koiran tittelin Popilta.